Hola, meikäläisen nimi on Jonttu Loksi ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on Jonttu Loks V-Vlogs. Kautta 50. Huomenna tulee tosiaan maratoni tästä näin. Jaksoista sit ihmetellä, että miksi tulee spämmivideoita taas huomenna ja et näin poispäin. No just joo. Meinasin unohtaa tänä julkaista Instagram-projekti taas. Mutta siellä se on. Pullosta käärmeä. Joo, tänään tuli sitten tosiaan laulettu 2 tuntia ennen jo kuinka monta kertaa pitää sanoa tähän videoihin. Joo. Mä en tärähtänyt kuvaa, mutta... No joo. No just joo.
No just. Voi ettei meemitaulu Thor. Mutta ei ois omaro. Tilo, kanava, jon vlogs. Tilo, kanava, tilo, kanava, jon vlogs.